Joo, hyvää perjantaista iltaa tässä ja täällä ollaan kotosalla ja vähän tapioo. Mä tein siitä laimennetusta pirtusta, niin piti tehdä semmoista sotidrinkkiä. Mä pistin sinne lakritsalla karkkeja ja sulatin ne sinne ja pakastin sen pullo. Ja sitten tulee joku ihmeellinen sivumaku, joka huolestuttaa mua vähän se. Ja se oli ihan helvetin väkevää. Siis otin pari pientä niin kuin maistiaista siitä, niin tuntuu, että mä sammun kohta. Ja niin, mitäs muuta? Mitähän mun nyt piti sanoa muuta? No, juodaan kuitenkin nyt. Niin, sit mulla on sitä laimennettuna tuo pullossa myös vielä sit laimennettuna. Niin, mä en tiedä uskallaanko mä juoda sitä, mutta mä juon nytten tapioppoiseka. Sit mä juon ton venäläisen vodkapullon jämän, mikä tuo on. Mikä on löytynyt ladan peräluukusta. Ja jos mä sen jälkeen uskaltaisin sitten. En mä tiedä siis voiko, onko tää edes juomakelpoista. Mä oon mun kaverilta saanut tän ja tätä pitäis voida kuulemma juoda. En mä tiedä mitä tää on. Siinä lukee Spiritus Fortis. Sitä juoda. Niin, ja sit meillä on äijien ilta. Täällä on BT. Vieraileva tähti. Mikä on tunnelma? Morjesta pöytään. Hyvät tunnelmat. Viikonloppu aluillaan, niin mikä sitä parempaa? Onko 5/5? 5/5, kyllä. Näillä mennään. Mutta niin, ja se piti sanoa. Meillä on Periskope päällä koko aika. Periskope löytyy nimellä Wursti. Nyt Periskopeen kattelee. Kaikki. Heti. Heippa.